Prás. I like this egg. I like swimming. Is it the real one? The real ketela pohon. You know what is ketela? It's from Makassar. This is down jeruk. And this is down salam. This is a lot of down. Lakerin lehti ja lime lehti. En mä syö sitä. Potato. Miksi se sinä sanoo potatoa, että on kaikesti? Mitä se tarkoittaa? Eikö se appetit? Appelsiini. Sambal hijau. Nangka muda. Nasi padang di luar negeri. Rendang. Thank you.
Ole hyvä. Läpä daulun salam. Läpä daulun salam. Jatuh. Läpä daulun jeruk. Alhamdulillah.